Heippa kaikille täältä ES Center Finlandista. Mutta tosiaan 26.3. Kaisa Hankilanoja, Lymfatassut kautta Tyyneyden tupa, tulee pitämään meille aivan ihanan äänimalja rentoutushoidon tänne. Ja jälleen kerran saat nauttia täällä EES-hoidosta samalla. Ai että, illasta tulee aivan ihana ja niin rentouttava. Ja vielä on muutama paikka jäljellä, joten kipin kapin laittamaan sähköpostia info@escenter.fi. Tavataan tuona päivänä. Hei hei!